moi. Mä aloitan tälläkin kertaa Venäjän hyökkäyksestä Ukrainaan ja hyvästä syystä. Sota jatkuu, tappaminen jatkuu joka päivä ja joka yö. Viime aikoina on ollut puhetta siitä, että Ukrainan armeijan tavalla tai toisella liitettävissä olevat joukot on hyökänneet rajan yli Venäjän puolelle ja iskeneet sinne haluan sanoa, että minun mielestäni Ukrainan armeijalla on täysi oikeus iskeä sotilaallisiin kohteisiin myös Venäjän puolella rajaa. Ei kai missään sodan pelisäännöissä tai kansainvälisessä sopimuksessa sanota, että hyökkäyksen uhrin on tyydyttävä siihen, että sen maaperällä tuhotaan, tapetaan, kidutetaan, raiskataan, mutta se ei saa rajan yli iskeä hyökkäjän sotilaskohteisiin. Totta kai se saa. Sen mä ymmärrän, että länsimaat on tässä suhteessa jonkin verran varovaisia, koska arvioivat, että se voi johtaa sodan eskaloitumiseen. Mä olen kyllä sitä mieltä, niin kuin oli Kirsti Raik tuossa ykkösaamussa, että Venäjä on kyllä ottanut jo käyttöön kaikki ne keinot, mitä sillä on käytettävissä realistisesti ajatellen tämän hyökkäyssotansa voittamiseksi. Täällä kotimaassa on huomiota herättänyt Helsinki Pridein, eli Pride-aktivistien päätös kieltää kokoomuksen mukana oleminen yhteistyökumppanina Prideissa. Sanon suoraan, että mielestäni se on todella typerä ja seksuaalivähemmistöjen oikeuksia vahingoittava päätös oikeuksia ja asiaa vahingoittava päätös. Todettakoon nyt kuitenkin ensin, että totta kai Helsinki-Prideilla on täysi oikeus itse päättää täysin vapaasti, kenen kanssa se haluaa tehdä yhteistyötä, kenet se hyväksyy yhteistyökumppaniksi. Mutta samalla tavoin minulla on täysi oikeus sanoa, että päätös on todella typerä. Miksi? No jos lähdetään tämmöiseen kostamiseen, ulos sulkemiseen, jos ei asianomaisen yhteisön kaikki jäsenet ole kaikista asioista täysin samaa mieltä, niin aika pieni porukka jäisi jäljelle näitä oikeuksia ajamaan. Miten tämmöinen päätös on mahdollinen? Onko niin, että kun viime aikoina mediassa ja varsinkin kulttuurissa on seksuaalivähemmistöjen asiat olleet aivan valtavasti ja jatkuvasti esillä. Niin nämä Pride-aktivistit nyt sitten kuvittelevat, että he eivät tarvitse muita, he eivät tarvitse yhteistyökumppaneita esimerkiksi poliittisella kentällä, kaikkia, jotka haluavat olla heidän kanssaan näitä asioita ajamassa. No, heillä on oikeus tietysti tehdä tällainen päätös. Sanon vielä lopuksi, että kun tässä yhteydessä puhutaan valtavasti ihmisoikeuksista, niin minun mielestäni miehen oikeus synnyttää ei ole mikään ihmisoikeus. Olen ollut tätä mieltä ja tulen jatkossakin olemaan tätä mieltä. Toinen Suomessa viime aikoina paljon keskustelua herättänyt kysymys on kysymys siitä, voidaanko koulussa kieltää kännykän käyttäminen oppitunneilla tai jopa välitunneilla. Tähän asiaan liittyy valtavasti väärinkäsityksiä siitä, mikä on säädösten mukaan nykytila. Nimittäin Ylen jälkiviisaissa tänään perjantaamuna esimerkiksi Ville Blofield, hyvin fiksu kaveri, sanoi, että ei tämä asia kuulu ollenkaan hallitusneuvottelupöytään, että opettajan pitää voida päättää. Ville, missä sä luulet, että on säädetty siitä, voiko opettaja päättää vai eikö opettaja voi päättää? No laissa tietenkin. Ja jos jotain muutosta halutaan, niin lakia pitää muuttaa. Myös demareiden kansanedustaja, joka vastusti sitä, että tästä asiasta hallituspöydässä neuvotellaan, niin kirjoitti, että katsoo, että koulujen pitäisi saada päättää itse, miten kännykät huomioidaan koulupäivän aikana. No mutta juuri tästä on kyse. Eli faktaa. Siis faktaa. Tänä päivänä opettaja, rehtori tai järjestyssäännöt ei voi päättää, että oppitunnin aikana kännykät pitää laittaa erilliseen lokerikkoon tai kännykkäparkkiin. Välitunnista puhumattakaan. Siis koulu ei voi tänään itse päättää. Ja se on laissa säädetty. Mitä itse haluaisin nyt päätettävän hallitusneuvotteluissa ja sitten lain kautta on se, että koulut voisivat omaa omalla päätöksellään, järjestyssäännöissään päättää, miten suhtaudutaan kännykän käyttöön oppitunnilla, miten suhtaudutaan kännykän käyttöön välitunnilla. Tänä päivänä voidaan puuttua kännykän käyttöön oppitunnilla vain, jos se on häiritsevää, mutta ei voida siis etukäteen päättää, että kaikki laittaa puhelimet lokerikkoon. Jos näin voisi koulut järjestyssäännössään päättää, niin meillä tulisi varmaan tilanteita, kouluja, missä kielto on ulotettu oppitunneille, mutta ei välitunneille, ja sellaisia, missä välitunnillakaan kännykkää ei saa käyttää. Silloin meillä myös syntyisi vertailutietoa siitä, mitkä käytännöt hyvin toimivat. Se on eri asia, että totta kai vapaaehtoisesti opettajien, vanhempien oppilainen kesken voidaan jostain sopia, mutta lakia tarvitaan juuri siihen, jos ja kun on tämmöisiä känkkäränkkiä, jotka esimerkiksi eivät suostu kännykkäänsä laittamaan lokerikkoon oppitunnin ajaksi sehän on aivan itsestään selvää, että jos kiellettäisiin kännykät vaikkapa oppitunnella ja välitunnella, niin totta kai aina pitää turvata se, että vanhemmat saavat yhteyttä oppilaaseen tai oppilas saa yhteyttä vanhempiinsa, jos tilanne sitä vaatii. No, miksi tämä on Suomessa niin vaikeaa? Miksi tämä on niin vaikeaa, että Ville Blofieldkin sanoi, että hei, opettajan pitäisi saada päättää, ei tämä kuulu laki. No siksi, kun meillä on tämä ylikireä perustuslaki-tulkinta. Nimittäin Turussa eräs koulu järjestyssäännöissään tai itse asiassa niihin nojavissa säännöissään päätti, että pitää laittaa kännykät lokerikkoon tunnin ajaksi. No tästä tietysti kanneltiin oikeusasiamiehelle, koska ei ollut vielä mitään häiriötä aiheutunut. Ja oikeusasiamies antoi ratkaisunsa toistakyt sivua. Ja siinä ratkaisussa oikeussasi myös kertoo, mitkä säädökset pitää ottaa ratkaisun pohjaksi. Ja kuunnelkaa nyt tätä. Viisi tai kuusi perustuslain pykälää. Ensinnäkin vallankäytön tulee perustua lakiin, fine. Sitten tässä on kyse yksityiselämän suojasta. Sitten tässä on kyse sananvapaudesta. Sitten tässä on kyse omaisuuden suojasta. Ja sitten tässä on kyse siitä, että lapsia pitää käsitellä tasa-arvoisesti ja sitten on vielä näitä kansainvälisiä ihmisoikeus- ja lasten oikeussopimuksia. Ei tiedä nauraakko vai itkeekö. Tällaisesta asiasta, että opettaja tai koulu saisi päättää, miten kännykkään suhtaudutaan silloinkin, kun se ei vielä mitään häiritse, niin siitä tehdään siis perustuslakijuridiikkaa, lakijuridiikkaa ja kaikkea mahdollista. Hei, jos te tiedätte jonkun muun maan Euroopassa, jossa tämä asia on tällaista ylemmän asteista perustuslakijuridiikkaa, niin kertokaa mulle siitä. Ja lopuksi hallitusneuvottelusta. Tilannehan elää tunti tunnilta, mutta itse uskon, että loppujen lopuksi hallitus tältä pohjalta syntyy, vaikka emme vielä tiedä, mitä huomenna näissä puitteissa perussuomalaisten puoluevaltuuston kokouksessa asiasta todetaan ja missä vaiheessa neuvottelut ovat silloin. Tämä tällä kertaa. Moikka!